Tää on sulle. Mun muija on niin getto, että sillä on koko ajan läpykkää. Pätäkkää ja marimekka. Sun kihlatulla on pyykkilauta. Mun muija on kihlasormuksen nyrkkirauta. Kihla kunnon syyttäjäkää. Sillä ei oo kauan, et paljon hetkauttaa. Kun mun muija ei oo laula, mun eukon elämässä ei oo toimintaa. Ruutia päivittäin tuijottais pois sintä hudia. Mun mustat silmät peittää mun leksit. Eikö ei oo lei, kun sä suostunut heittämään vestit. Mee mummu ketto, teflonin veden. Paremmin tossu al, kun ketto vaan heven.